No niin, GM Kiho on taas toimistolla ja täällä on tiukka vastustajaskauttaus jo menossa. Eli neljännen vuoden pudotuspelit on alkamassa ja tuttu vastustaja Buffalo Sabres tulee taas vastaan. Ja tällä kertaa ensimmäisellä kierroksella. Tutun näköinen joukkue, Vanek Hodgson, Stafford ykköskenttä, Steen, Ennis Leino. Niistä nyt on jonkun verran ehkä vaaraa. Marcus Foligno, Steve Ott, Ash Tremblay kolmosessa. Se nyt voi vielä jotain saada aikaa, mutta neloskenttä ei ole sitten mitään erikoista. Puolustuksessa McNabb, Jamie McBain, Christian Erhoff, Carl Gunnarsson, Mark Weber, se taitaa olla Mike Weber, jompikumpi, ja Justin Falk. Elkä nyt ei mitään erikoista, Jamie McBain ainoa tommonen meidän tasonen, ja maalivahti Miller on näköjään lopettanut, tai onko vaihdettu pois, en tiedä. Todennäköisesti lopettanut Matt Hackett ykkösenä ja Jonas Enroth kakkosena jostain syystä. Vilkaisen, onkos meillä. Enköhän ne aina heittää ton kakkosen tonne. Kakkosveskan tohon ykköseksi. Käydäänpäs vaihtamassa se nyt muistin aikana. Ei nyt alkuun ainakaan lähetä muokkailemaan noita kenttällisiä. Mennään samalla hyväksi todetulla, tai ainakin samalla kokoonpanolla kuin aikaisemmin. Mä kävin jo loukkaantumiset laittamassa päälle ja ton maalivahdin kierrätyksen pois päältä. Taktiikkoja muuttelin, huomasin, että täällä oli aika puolustava taktiikka. Puolustava taktiikka tietokone laittanut, niin nostin vähän karvausta ylöspäin. Hyökkäyspaineen nostin normaalille, se oli varovaisena. Ja puolustuspaine oli kiekon estäminen. Mä nostin senkin tuohon normaaliksi. On kuitenkin sen verran kova toi puolustus, että ei tarvi ihan niinku kilpikonnan puolustusta vetästä. Ja nämä muokkasin sitten pikkusen paremmin taitopelaajille sopivaksi. Mitä kentällisiin tulee, niin muokkasin näitä kanssa pikkusen pelaajien taitojen mukaan, eli ykköskenttä pyrkii kuljettaa kiekkoa ja vähän kierrättämäänkin sitä hyökkäysalueella, koska ei nyt oikeastaan ole järkeä, että kiekko pistetään päätyä ja Phil Kessel lähtee sen kanssa sinne, tai siitä vääntämään sitten tuonne kulmiin, niin pyrkii sitten tuomaan kiekko hyökkäysalueelle sen sijaan, että sitä lähdetään sitten rouhimaan sinne kulmiin. Kakkoseen pisti jo pikkusen enemmän lyö päätyyn, koska siellä nyt on sitä voimaa James Van Riemsdykin ansiosta, ja muistaakseni Tarasenkokin on ihan vahva jässikkä, niin ne jaksaa jo vähän vääntääkin siellä. Sitten taas kolmos-neloskenttä, niin laitoin, että ne enemmän sitten lyö päätyyn ja menee vääntämään, kun pyrkii sitten kuljettamaan. Toki jos jätin vähän varaa sille, että voivat kuljettaa se, jos siltä tuntuu. Puolustukseen muokkasin silleen, että nämä oli aika passiivisia nämä meidän pakkiparien taktiikat. Eli laitoin ykkösen ja kakkosen pakkiparit niin silleen, että ne vähän tasapainoisemmin sitten koittaa joko pitää viivaa tai niin sanotusti tulla kiekkoon vastaan tonne ränniin.
siinä on sitten vähän enemmän variaatioa. Ja laitoin pienen painotuksen tuohon kiekon syöttämiselle tuossa viivalla ykköseen ja kakkoseen. Ihan siitä syystä, että meillä on kyllä sen verran taitavat jätkät siellä viivassa, että ne kykenee sitä kiekkoa kierrättää ihan mainiosti. Sitten kolmoseen laitoin aika tällaisen passiivisen, itse asiassa tuon voisi pikkusen muokata. Aika passiivisen laitoin, eli kolmoskentäpakit ei lähde höntyilleen, vaan ne pyrkii pitää viivan vaan kiinni siinä ja pysy pelin alla. Ja laukomista painottaa, että tämmöistä koitetaan, jos ne vähän nyt mukailisi noita meidän pelaajien taitoja ja ominaisuuksia paremmin. En tiedä, vaikuttaako nämä strategiat loppupeleissä tähän simulaatioon mitenkään, mutta on ne nyt ainakin sitten. Itse asiassa nyt kun huomaan, niin täällähän on väärä, eli punainen keskialue karvaus on keskialueella ryhmitetään tuohon, pyritään pysäyttää se tuohon punaiselle. Niin ei jää hirveästi tilaa tonne pakkien selustaan. Näin, se vissiin äsken tuossa vaihtui. Epähuomiossa. Mutta mennään nyt itse asiaan, eli pyöräytetään pudotuspelit käyntiin ja ei kai meillä muuta vaihtoehtoa, voitaisiin itse asiassa nopeasti vilkaista vielä noi pudotuspeliparit. Elikkä idässä Ottawa Washington, Toronto Buffalo, Pittsburgh, Columbus, Carolina ja New Jersey. Ei nyt mitään kummallisempia semmosia niin sanottuja rivalreja, eli tommosia kiistakumppanuuksia, niin kuin se on tässä pelissä suomennettu. Ainoastaan voidaan puhua, että tämä Toronto Buffalo on sellainen. Mutta muuten mun käsittääkseni aika tuntemattomat, niin sanotusti tuntemattomat ja tommoset perusparit. Lännen puolella Kaliforniassa tiukka Anaheim San Jose, siellä on varmasti kova taistelu. Samaten Edmonton Calgary, siellä on Albertan joukkueet, eli Albertan provinssin joukkueet. Vastakkain Minnesota St. Louis ja Chicago Colorado. Siinä nyt ei ihan suunnattomia taistelupareja ole. Ehkä olisi muodostunut paremmat parit, jos olisi ollut Chicago St. Louis ja Minnesota Colorado, niin olisi ollut sitten vähän niin sanottuja derbyjä sitten enemmän. Eihän ne nyt välttämättä ole Colorado Minnesota. Voi ne olla aika lähekkäin, mutta kuitenkin olisi ollut sitten vähän ehkä lähekkäämmät vastakkain paremman sanan puutteessa. Mutta nyt lähdetään menemään. Tässä on 9 minuuttia jo löpisty joutavia. Tai löpisty nyt ainakin. Kotietu, lähdetään runkosarjassa näköjään 2 pinnaa eroa meidän ja Buffalo välillä. Sehän oli äärimmäisen tiukka toi runkosarjan loppu. Eli hävittiin runkosarjan viimeinen peli Washingtonille, niin se varmaan sitten ratkas sen President's Trophy -voiton, eli mehän jäätiin, oliko 2 pistettä eroa. Muistaakseni, jos nyt oikein muistan, niin runkosarjan voitosta, mutta se nyt meni sivusuun. Mutta nyt lähdetään menemään 2017 NHL Playoffs. Ensimmäinen kierros, ensimmäinen peli
Toronto Air Canada Center. Ja ensimmäinen erä. No niin, 4-1. Sehän meni. Oikein räväkkä alku. Turris ylivoimalla Jannik Hansen. Tyler Ennis kaventaa 2-1. Sitten Poland van Riemsdyk 3-1, 4-1. Riemsdyk 10 sekuntia erää jäljellä. Hyvä alku, hyvä alku. Nyt vaan pidetään johto. Toinen erä. 6-1. Van Riemsdyk, Morgan Riley. Ja tarviiko kolmatta erää? Mennään nyt kuitenkin minuutti kerrallaan. Buffalon ylivoima, no Gunnarsson kaventaa ylivoimalla. Toinen ylivoima saadaan pidettyä. Runbladi laittaa 7-2. Tässä ottelussa ei hädänpäivää ollut, vaikka laukaukset meni toisaalta tasan, mutta en tiedä mikä teki sitten eron. Ehkä ne on sitten ne taitavammat pelaajat, kuka tietää, who knows. 7-2, oikein räväkkä. Alku ei paljon enempää olisi voinut pyytää. Oikeastaan ainoa, mikä tosta jäi enää puuttumaan, niin Bernierin nollapeli. Mutta toki ollaan tähän tyytyväisiä. Katsotaan, poimitaanko täältä mitään erikoisuuksia. Ei mitään ihmeellistä. Se oli hyvä alku. Onko meillä ollut noin hyvää ensimmäistä peliä minä vuonna tähän mennessä? Mennään suoraan toiseen peliin hyvällä fiiliksellä. Hyvällä fiiliksellä. Fanit tietysti odottaa samanlaista räväkkää peliä. Ensimmäinen erä. 1-0, vähän maltillisempi alku tällä kertaa. Cody Franson maalitekijänä. Toinen erä. 1-1. No nyt on vähän puntit tasoittunut, laukaukset toki meille aika selvästi, mutta maalinpeli kuitenkin. Kolmanteen erään lähdetään menemään. Nyt pitäisi nopeasti saada. No niin, sieltähän se tulee Nikolai Kulemin. Oi, Kadri, 3-0. Ratkaisun makua ilmassa, ylivoima ei tuota tulosta. Ja Bernier, nyt se piti Bernieri. Piikkinä GM-lihaa. Pitää sen nollapelin joukkue näyttää, että ole sinä GM hiljaa siellä aitiossa. Ei tarvitse tulla neuvomaan. Ja mikäs tässä vaiheessa on? GM:n tyytyväisenä myhäillä siellä kolalasin ääressä aitiossa, kun peli kulkee. Mutta ei nyt juhlita. Liian aikaisin, tässä on kuitenkin vielä 2 voittoa otettava, eli kaikkea voi tapahtua. Ja nyt alkaa Joe Colborne. On loukkaantunut ja selkä kramppaa. Se ei ole kovin hyvä alku. Mitäs paikkaa se? Eikös Colborne ollut neloskentässä? No meillä on Lewis kuitenkin yksi sentteri siellä neloskentässä, joten me voidaan meidän pudotuspeli. Sotaratsu suorastaan. Fraser McLaren, isojen pelien mies. Vaihdetaan tosta Lewis keskelle ja Fraser McLaren sitten siihen. Mikäs, onko Miller, niin Millerkin on vasen laita, niin ei sinällään mitään. Se ei Colborne pelannut mitään muuta. Täällä pelas. Kuka laitetaan? Laitetaan se Lewis nyt tuohon alivoimalle vielä. Kyllä se varmaan pystyy sitä sen verran pelaamaan. Näin. Ei onneksi mikään suuri loukkaantuminen. Tietysti oliko siinä toinen päivä
toukokuuta se palaaminen, niin on se viikon mittainen ainakin reilu. Ainakin tämän Buffalo-sarjan loppuun on loukkaantuneena. Ei maha minkään. Mut kolmas peli, ollaan takaisin Yhdysvaltojen puolella ja Buffalon rajakaupungissa lähdetään menemään. Nyt vaan luu kurkkuu heti alkuun kotiyleisö hiljaiseksi. Ensimmäinen erä, 1-1. No niin, Tremblay, oliko kolmoskentässä? Joo, Nikolai Kulemin toinen maali. Mukava nähdä, että Kuleminillakin alkaa kiekko menee häkkiin pikkuhiljaa. Josko tämä vuosi olisi Kuleminin sellainen pieni tsemppis, taitaa tulevat sopimus neuvottelut vähän niin kuin pistää Venäjän poikaankin vauhtia. Muistaakseni Kuleminilla nyt oli se sopimus katkolla. No, ei siitä sen enempää. Sen aikaa jo vielä. Toinen erä, 2-1. Drew Miller neloskentästä. En rutin ohi. Mennään kolmanteen erään. Nopeasti vaan se kahden maalin johto tähän. Ei nyt päästetä. No niin, sieltä tulee Phil Kessel. Sesongin ensimmäinen pudotuspelimaali ja Kulemin toinen maali tyhjii. 4-1 komea voitto. Tuli jo vaarallinen ajatus päähän. En nyt sano vielä mitään. Katsotaan tässä nyt rauhassa. Moni varmasti jo tietää, mikä ajatus GM:llä tuli, mutta ei sanota sitä ääneen. Se on kirous, kun sen sanoo ääneen. Pistetään se, otetaan tuosta suusta, tai siis korvasta, ja pannaan se tonne taskuun vähäksi aikaa. Noin. Siellä se on nytte. Neljäs peli Buffalossa jatketaan. Ensimmäinen erä 1-0. Nikolai Kulemin neljäs maali. Hyvä. Toinen erä. Oi. 1-0. Kolmanteen erää. Nyt nopeasti vaan. Ei. Vanek tasoittaa. Vanekin ensimmäinen. Elikkä nyt päästäkö Vanekkia vauhtiin. Nyt se 2-1 maali. 5 minuuttia. Jatkoerille mennään. Ylivoimaa ei auttanut. Hetki jopa kahden miehen ylivoimalla. Meneekö toiseen jatkoerää? Kyllä menee. Ai. Luke Adam tekee se. Voittomaali toisen jatkoerä ekalla minuutilla. Nyt voidaan heittää se ajatus tuolta taskusta pois. Sehän oli se lakasu. Lakasu 4-0. Lumierät. Ei toteutunut. Ehkä ei olisi pitänyt jättää se sinne korvaan toi ajatus. No, en tiedä. Nämä on henkimaailman juttuja. Ei saatu sarjaa poikki. Mutta ottelupalloja nyt pitäisi ainakin olla tarpeeksi. Taitaa olla ensimmäinen kerta meillä sellainen tilanne, että meillä on noita ottelupalloja. Yleensähän me pelataan niitä ottelupalloja vastaan, mutta nyt ne on meillä hallussa ja toivottavasti saadaan käytettyä. En tiedä, olisiko jätkät niin kierrautuneita, että haluaa pistää kotona poikki. En tiedä, nyt on mahdollisuus. Viides peli, Air Canada Center, yleisö pauhaa, huutaa sitä voittoa. Nyt sarja poikki, jätkät, ensimmäinen erä. Ai. Ville Leino, ikuinen alisuorittaja. 1-0, toinen erä, 2-2, Hodgson tekee ilmeisesti ylivoiman päätteeksi, 2-0, Rundblad Kessel tasoittaa sitten, mennään kolmanteen erään, nyt vaan se nopea johtomaali ylivoimalla ei kelvan, Faneuf tekee, kapteeni Faneuf, ylivoimaa ei. Nyt toinen ylivoima, kahden miehen ylivoima, ei kelpaa vieläkään, mutta voitto tulee
kuitenkin. Ei se toi ylivoima toimi nyt vieläkään. Onko meillä nyt ollut, no en tiedä monta ylivoimaa, mutta ei kovin montaa ylivoimamaalia. Olisiko kolme ollut? Kolme ylivoimamaalia tainnut tulla. Ei hyvä, mutta ensimmäiseltä kierrokselta nyt selvittiin kunnialla. Kunnialla, ja suht kuiviin jaloin. Ei päästetty Buffalo oikein missään vaiheessa peliin mukaan. Pikkusen ne alkoi tuossa lopussa saamaan, tai kahdessa viimeisessä pelissä saamaan juonen päästä kiinni, mutta silloin oli jo myöhäistä. Toronto etenee toiselle kierrokselle. Katsotaan sitten, kuka tulee vastaan. Oli kyllä komea sarja. Noin niin kuin Nikolai Kulemini osalta 4 maalia. Onko tehnyt yhtenäkään vuonna pudotuspeleissä noin montaa maalia? Kaveri on hädituskin tehnyt runkosarjoissa noin monta maalia. Olisiko tänä vuonna Kulemini vuoro? Ken tietää. Nyt ilmeisesti selviää, kuka tulee vastaan. Washington Capitals. Oi, se on vaarallinen. Siellä on Ovechkin, siellä on Backstrom. Ja Colborne palaa takaisin. Mutta mennään toiseen.